pistäkää kännykät, ettei tuu ylimääräisiä ääniä. Sattihan on urheilua ja kulttuuria ja nyt tulee sitten vielä ekstra kulttuuria, eli pianisti Teemu Laasanen esittää meille kolme kappaletta, näin oli ymmärtänyt. Hän esittelee myös tämän repertoorinsa ja minä toivon, että te nautitte tässä ja tämä ei kuitenkaan häiritse mitenkään. Tätähän voi käyttää siinä, että pelasin huonosti, koska valmistautuminen meni ihan sekaisin, kun kuuntelin klassista musiikkia, niin voitte lisätä sinne pitkään listaan 101 eri syytä, miksi hävisin sakkipeliin. Tai kääntäen toisinpäin, että jos tämä hieno esitys vilittää teet entistä parempaan sakkisuoritukseen, toivon näin. Ole hyvä, Teemu. Kiitos, kiitos. Joo, pieni kulttuuri. Kulttuurisläjäys tähän sakkiurheilun keskelle. Ajattelin, että yhtään selopistettä ei tästä kuuntelusta saa. Joudutte tyytymään nyt muihin nautintoihin. Soitan siis kolme kappaletta. Kaikilla on joku tarkoitus tässä yhteydessä. Nämä piti soittaa jo lavajaisissa, mutta siinä vähän aikataulu veny, niin siirrettiin sitten tänne sopivampaan hetkeen. Ensimmäinen kappale on Oskar Merikannon sävellys Idas valssi. Varmasti Merikanto on kaikille teistä, ainakin suomalaisista, tuttu. Miksi Merikantoa? Siitä syystä, että tänä vuonna tulee kuluneeksi 150 vuotta Oskarin syntymästä. Ihan tuossa parin viikon päästä 5.8. Toinen kappale on norjalaista musiikkia norjalaisen sakin maailmanmestarin kunniaksi, Edvard Griegin Verbonen. Ja sitten kolmantena vielä lisää suomalaista musiikkia. Kerron siitä sitten vielä vähän lisää ennen esitystä. Thank you.
ja toisena Edward Griegin Perhonen. Tässä näytelmässä Niilo Olavin poika, Särkilahden herra, pelaa sakkia itsensä kuoleman kanssa. Ja tapahtuma paikkana on 1400-luvun suomalainen ritaaripöytä, muistaakseni oli siinä kuvauksessa. Tiedän, onko sillä todellisuuden kanssa mitään tekemistä, kun Suomessa on ollut ritaareita 1400-luvulla. Näin kuitenkin näytelmässä. Ja en itsekään tuntunut tätä näytelmää ja ajattelin, että kirjoitan tähän pienen shakkistorin ikään kuin musiikista käsin, että mitä se minulle voisi tarkoittaa. Mutta sitten kuitenkin löysin sen näytelmätekstin ja luen teille Leinon omat sanat, pienen katkelman siitä näytelmästä. Ja tässä minusta aika hauskasti kuvataan shakkipeliin valmistautumista, kun nappulat saapuvat paikalleen. Tässä puhutaan asemiehistä, jotka tarkoittavat torneja. Ja ritareista, jotka tarkoittavat ratsuja, ja airuet ovat lähettejä. Ja näin se teksti menee juhlamarssin osalta. Juhlamarssi raikahtaa. Neljä asemiestä soitut peitsen kärjessä astuu sisälle ja asettuu kuhunkin huoneen neljään nurkkaan. Heidän jäljestään neljä ritaria asettuen heidän vierelleen, niin että oven suusta näyttämme partaaseen kummallekin puolen huonetta kaksi riviä muodostuu. Jälleen sisälle neljä airutta, jotka asettuvat ritarien vierelle. Kaikista edellisistä on kaksi mustaa, kaksi valkeata. Mustat ovat asettuneet oikealle, valkeat vasemmalle, asemiehet äärimmäisenä. Airuet puhaltavat torviinsa, valkea kuningas ja valkea kuningatar tulevat ja asettuvat rivin keskikohdalle kaikkien ritarien syvästi kumartaessa. Airuet puhaltavat jälleen, musta kuningas ja musta kuningatar tulevat ja asettuvat oikealle edellisiä vastapäälle. Kuninkaat tervehtivät toisiaan miekoillaan. Kuninkaiden jäljestä kahdeksan paria talonpoikaisrahvasta, poikia ja neitoja, neljä mustissa, neljä vaaleissa puvuissa, asettuvat kahteen riviin edellisten eteen.